Mä en oo siellä sitten. Voit se lopettaa. No, longi pusuu. Skoude! Ei merkeä, josko me tähti kaksi tiimiä tästä ottaa tibäkkiä. Hei! Penakkaa, et toi lähtee. Niin, me ei saada yppä, ei varmasti, kun me pystyy saada vaan ränku. Katso ränku. Tunko vaan. Tortissa kaikki. Ketä pommi menee aalle, mennään vielä markkinoille. No joo. Ja Enniho, sulla on mikä? Toi Patil on vankin. Joo. Sitten meillä oli. Vasker, mikä kirja sulla on? Oh, showdown! Miehensä. Konnus. Hui.